Niin ja moi kaikki, ja tänään pelattaisin GTA V:tä. Ja nyt mun ääni ei niinku toistu mun mielestä. En ole yhtään varma. Mutta nyt mennään tuonne tielle päin ja otetaan sieltä meille auto. Joo, hypitään tässä tämmöstä parkouria. Ja mä musta nostin uuden hiilimaton, tämmösen muumi, koska muumit on parhaita. Tai en ostanut, mä en ostanut, mä sain tän isosiskolta. Joten kun hän ei enää tarvitse, niin mä sain tän häneltä. Juu, eli käs. Nyt mennään tielle ja otetaan täältä meille auto. Tuolta ei tule ketään. Tuleekohan tuolta? Tuolta tulee just sopivasti joku auto. Otetaan toi. Joulus siitä. Kiitos, hei. Big Mama. Meitä on joku joulukäly. Mutta joo. Taas näette kun minä olen näin ajamaan. Kolaroin heti ensimmäiseen autoon. Ja niin. Voi vitsi, mun piti pysäyttää toi leijonista. Kun toi tulee tuolta. Näin. Tää on tämmönen poliisipysähdys. Toi ei kyllä näköjään pysähdy varmaan tohon. Mitä? Miksi et oo pysähdy? Noobi. Kato, siinähän on meille auto. Otetaan se. Tästä näin. Toisen pihasta nainen ei sano mitään. Jos mä olisin toi nainen, mä varmaan juoksin äkkiä perään. Ai, siirretään nopea toi auto, niin me mahdutaan tästä ton auton kanssa pois. Joo. Ja näin. Ei voi taas olla tää auton siirtäminen näin vaikeeta. Voi vitsi. Lumiinkin vielä siihen. Hyvä minä. Joo. Hyvä minä. Nyt jäätiin lumiin sitten tähän. Noin. Tuli hienosti siihen. Ja nyt otetaan tää auto tästä näin. Ja lähdetään. Toivottavasti mä en kolaroi tällä autolla silleen bum. En mä tiedä mitä selitän. Joten nyt lähdetään toivottavasti mä kolaroi. Toivottavasti mitä kai mä just äsken tein. Ja mä selaan tässä Skypeä ja kattelen mun kolmit toskettiin tietoja pelaamaan. Chains of Intimacy by Terry Bowen. Shall let you piss on her. Henkka, tiedätte varmaan Henkan kanavalla. Se on kontaktiluetteloissa. Tiedätte tämän Paavitsin, niin sekin. Hei, kato Paavitsi on onlineissa. Niin mä voisin kohta soittaa sille, kun mä oon tehnyt tämän videon. Ja tässä on lakko, Viki. Sitten täällä on joku X-lakko, joka on ihan feikki. X-lakko ja Juuso, joo. Joo. Ja nyt varastetaan vaikka tää kauppa tästä, tonne vessaan ei pääse. Tää on täällä. Sitten pistetään maski päähän silleen aina täällä. Silleen maski, silleen hienosti. Ei, nyt mä menin väärään. Niin, tosta noin. Ja nimeltä tuli mask. Mikä tää on? Otetaan tää. No, tämä. Ja noin. Ja sitten otetaan täältä joku AC. Otetaan vaikka tuo. Ja tuli heti poliisi perään. Joo, no niin, rahat tänne. Nää oikeesti kestää aina ja hitsin kauan. Joten mä... Joo. No niin, nyt mä taan tän nopeammin. Oi, kuvakulma hienoa. Tää mun tyyppi on nyt vähän tämmönen diipadaapa. Ja nyt tästä otetaan äkkiä auto ja lähdetään karkuun. Toivottavasti tää pakomatkas on hyvä. Niin sitten ei tule mitään ongelmia.
muuten mä tilaan GoPron. Tai mä tilasin GoPron. Se tulee tossa just. Varmaan huomenna voi tulla. Huomenna, keskiviikkona, torstaina, perjantaina tulee mulla GoPro. Joo, ja sillä mä sitten teen sen room-setupin. Room-setupin. Joo. Sitten sillä mä teen jotain vlogeja laskettelusta. Laskettelua, vlogia, lätkävideoja. Tää mun tästä mun kanava tulee todella kasvamaan, kun mä rupean tekemään pelkästään pelivideoita. Ei veten. Joo. Laskettelusta, mitä tehdään lätkästä videoita ja tuosta niinku vlogeja tämmösiä. Tää mun kanavasta tulee vähän erilainen. Joo, ja nyt lähdetään Lokepiti. Eli sit silleen mä vähän luulen, että me kuollaan tässä jossain vaiheessa. Vähän tää tyyppi menee tolleen jännästi tuolla helikopteriaampuun nakka tänne. Sitä ammuttaa niitä, jos me kierretään ennen kuin me ollaan eskuvalta. Näin tästä alas. Joo. Tuolla se helikopteri. Voi vitsi. Otetaan toi ase tossa. Ja minne se meni? No voi saakeli. Joo.